Tosi kiva hopea. Ja sitten kaikiltahan löytyy sieltä teltan vierestä sellainen keppi. Tämmönen keppi. Kaikilla on. Oho. Nyt alkaa paskailu. Huomenna on sitä aikaa sitten ennen kuin promillemittari näyttää 4-0. Joo, voitte yrittää yhtä hyviä kuin olla kuin myö. Sitten joudutte kyllä pistämään parastanne. Puheessa pieni tauko. Katsokaa kuinka me teemme sen. Nyt tarkkana kaikki motoristit. Tarkkana. Pieni hetki. Vittu, missä se on? Nää minun lasit on niin vitun pimeet. Minä olen täällä. Ai minä olen. En ole niin vitun pimeässä. On sillä ollut joku muukin, mutta nyt hän pitää sitä keppiä. Ja minulla on teippi. Ja sitten meillä on se todellakin kamerapuhelin. Muistakaa katsoa sieltä kaapista, että sillä on kamerapuhelin. Ja nyt teipataan, ettei menisi vaan ittu ja ulkku samaan teippiin, mutta haittaa se. Mutta Ei tällä kertaa kaikkia karvoja pantaisi. ne mutta pannaan kumminkin. Pannaan, totta kai pannaan. Tää on tulmaa. Mutta kato, anna mennä vaan. Täysin rulla on alkukeväästä. Ettei tule vaan mitään semmoista, että olisi kepistä lähtenyt kamera irti. Se olisi tosi kauheeta. Ettei pystyisi ottamaan kaikkia. Nyt tikultaku. Oi! Nyt se repesi. Ja ulku häpesi. Voi että se ittu on niin ihana. Ne on niin kiikkeellä suun. Oho. Olen aina odottanut tätä hetkeä. Voi vittu tää lurmahtaa koko ajan. Onko oksani lahonnut? On. Vitun laho. Oi. Mä paskartelin senkin kiinni. Mutta kyllä Jeesusten vaan. Ei kun Joosefi. Joosefi. Siis Jeesuksen iskä pelastaa kaiken. Äkkiä kaikki. Nyt se punoo vielä sitä lisää. Uskon puhuteen. Huudetaan ISIS apuun. Huudetaan vaikka Linna. Hyvä. Ja ensi vuonna muuten melkein täysikäinen vanhalla lailla. Se on 21 sitten. Mutta en mietiä riittääkö kierrokset Jeesissä. Pystykö? On topakkana on. Nyt poikki. Kuulitteko? Hän söi loput teepit. Tosi motoristinainen. Söi loput Jeesuksen. Loput pari jalkojen väliin. Teippi sinne, joka pitää. No niin, nyt otamme kuvan kaikista. Hymyikää nyt. Tosi upea. Tää on sen takia pikkusen kierro, kun Savossa ollaan vähän. Tällä voi ottaa jopa nurkan takaa. Ei oo muuten kaikilla tällaista. Hymyikää, olette Savonlinnan Piilakomäessä. Ottaa kuvan kauempaakin. No ottaa. Jopa Ponulle asti. Se on vasta tuossa. Mutta Myös Hameenalta. hei, mutta Hamainalta. Kukaan alle hames. Jopa ottaa nahkahousun läpi. Näkeekö täällä kukaan Immosen Jarri? Onko Immosen Jari paikalla? Onko? Restentti, missä se on? No siellä se ujopoika tuli. No. Joo, huiho. Onko oikein vai vasenkätinen? Että oikein kätenen laitetaan vasempaan, kato. Silleen. Ne ei haittaa kaasutusta sitten. Että jos näette joku tämmösen, niin kannattaa ajaa. Se ei ole poliisin tuttu. Se on nimittäin 20 savonlinnalainen. Täytyy sanoa tälleen, että noin.
Ja siitähän se sitten, että kannattaa olla nyt sille vähän varuumatta. Mutta paljon onnea kaikille isot aplodit Savonlinnalle. Loppulaulu! Alkaa nyt! Paljon